No niin, hyvää huomenta. Matkailu se vai avartaa. Täältä terveisiä Jerikon muurin läheltä. Tuolla näkyy nämä Jerikon muurit tuolla. Noin. Ei kai siellä vain ole Venäjän lippu tuolla. Tuolla taustalla taitaa näkyä muuten Venäjän tulli. Ei se ollutkaan Jeriko. Tässä on näitä Viron puolella olevia linnakkeita. Näkyy päivänvalossa vähän paremmin. Aika hienon näköisiä rakennelmia. Näissä on pitänyt puolustaa ennenkin. Ennenkin on puolustettu omia rajojaan vähän joka puolella. Hieno joki tässä menee, en tiedä mikä tämä nimi. Täällä on sorsia, utkia siellä. Täällä on milakoira. Joo, ja tuolta tulee joku juoksi. Mahtavasti virtaa tämä joki. Tässä on hienon näköinen joki. Ja tuonne sitä pitäisi päästä, mutta siellä on autoja aivan täynnänsä tuolla rajalla. Mutta meille vissiin enää kuin 12 tuntia jäljellä. Tämä alkaa kääntymään voiton puolelle tämä homma. Edellisen videon viitaten, niin joku kommentoi siellä, että pitääkään ne Venäjän rajat ikuisesti kiinni. Joku kommentoi sitten, että mutta länsiraja vuotaa ihan täyttä häkkää. Niinhän siinä tahtoo tapahtua, että muistellaanpa Pekka Haaviston tuomia näitä ISIS-vaimoja sieltä, jotka tuli sieltä Syyriasta, jotka oli osallistunut hirveisiin sotarikoksiin ja jotka eivät ollut haastattelujen mukaan luopuneet ideologiastaan, niin heidät tuotiin tänne kunnia paikalle Suomeen ja nauttimaan korkeasta elintasosta laittamatta tikkua ristiin, eikä minkäänlaista rikostutkintaa edes järjestetty. Niin onhan tässä nyt tietenkin vähän, joku sanoo, että ei saa politiikkaan sotkeutua. No en sotkeukkaan, mutta ihmisoikeuksista niin koitan pitää kiinni ja perusoikeuksista. Niin. Mutta me ollaan nukuttu aivan hyvin tuolla asuntoautossa ja sanotaan, että matkailu avartaa. No kyllähän tämä avartaa. Minä ennen näitä maisemia katsonut ollenkaan ja tässä on mukava milakoiran kanssa kuule ulukoilla täällä. On hyvä ilma ja hyvä ilma ja komiat maisemat, mikäpä ei tämä elämä tästä paremmaksi voi paljon muuttua. Miten se laulu on? Vain elämä, ei sen enempää, on kaikki tää koita ymmärtää. Vain elämä, ei sen enempää ja niin edelleen. Sanoja en muista enempää. Mutta hyvää päivänjatkoa ja erittäin siunattua hyvää joulua teille niin kuin meillekin. Ei ole ollenkaan pahaa mieli, mä vähän irvailin eilen ja tänäänkin pikkusen irvailin. Hyvää joulua.